Viime kerta oli varmasti yksi jännittävimmistä hetkistä tässä kisassa. Her eyes make the stars look like they're not shining. Ennen kaikkea haluan tehdä miettimään, miltä tuntuu, kun sinua luullaan vaikkapa. Hän on herranjesta Mikko Leppilampi. Itsetunnon kohottamiseksi kävin katsomassa lokkeja. Katselin merta ja ajattelin joukkuelajeja, joita olen harrastanut. Joukkuelajeja? Sekin kävisi tuohon Mikko Leppilampeen. Niin. Rakastan ihmisiä ja hulinaa. Samaan aikaan haluan erakoitua kuin jonkin sortin Jean Sibelius mökkiinsä säveltämään puolison huudellessa milloin mistäkin arkisesta asiasta. Säveltämään. Yhtä kaikki, latauduin matkalla. Hengitin syvään ja olen valmis astumaan uudestaan armottomalle areenalle. Elämää suurempana. Just watch. Ei, mä en tajua tätä. En mä tajua mitään. The one, the only, leijona, mikä ilmiö! Yeah!